Mailla, näin, katsokaa. Tätä samaa käsijarruherkkua tosi vähän vauhdikkaammin nähtiin viime sunnuntaina Helsingin keskustassa Espalla. Jaha, hyvää päivää. Miten jäikään? Ja kytkin siihen. Saman tien. Viime vuonna toiseksi tässä rallissa sijoitti Gracia ja Citroenia tosiaan sellaisen nousun tehnyt sillä kokemuksella, mitä Osierilla on, että siinä on aikamoinen piikki suomalaisen rallimenestyksen lihassa, niin kuin sanotaan. No tossa se jäi kyllä kolmoseksi näistä kahdesta ensimmäiseen verrattuna, kyllä ihan ylivoimaisesti, ei meillä ole mitään. Näin juuri, ja laitetaan vielä hyvä yleisö oikein kunnon aplodit. Jari-Matti näyttää meille varmasti näyttävän alasmenon täältä ja näyttävää menoa koko tämän pitkän viikonlopun. Arvoisa yleisö, viime kilpailun voittaja vuoden takaa Jyväskylästä Jari-Matti Rahkola ja Miikka Anttila. Ja viime vuoden, no niin, viime vuoden voittajista mulle jäi semmonen katkeramakko suuhun, että pääsi Kaukoisien kanssa lavalle tuolla keikalla ja jonkin verran musamiehenä, niin... Okay, it's just 3 stages today, but very hard ones. Good luck, Peter. Thank you very much. Annetaan raikuvat aplodit täälle rallikenttien ilopillerille, näin me voidaan varmaan sanoa ihan hyvällä omalla tunnolla. Ja varmasti yksi sellainen kuljettaja, joka tänä viikonloppuna tulee ajamaan aivan kärkisijoista tässä kilpailussa. Se on sitten toinen asia, antaako Citroen miehen mahdollisesti jopa kilpailun, kun lavalle tulee Mats Esberg Fordilla ja hän lähtee matkaan sitten seuraavan. Kartalukijana Ruotsin Jonas Andersson. Mats Esberg tosiaan kuljettajana Andersson, jotka siis aamulla tutustuivat suomalaiseen ojaan jo tuolla Shakedownissa, mutta Mats sanoi, että Suomessa on porukkaa joka mutkassa ja auto on tiellä muutamassa sekunnissa. No kyllä siinä varmaan vähän pidempään meni, mutta joka tapauksessa se suoritus on jo tehty, toivottavasti sitä ei tiedä. On muuten ensimmäinen mun mielestä, jota joutuu pakittaa. Se on morjens. Nuoresta iästään huolimatta äärimmäisen kokenut VRC-kuljettaja sekä kartanlukija Matthew Wilson, Scott Martin, Ford Fiesta VRC, Scott Martin. Scott Martin, joka on myöskin nimetty tuolla kansainvälisessä rallipiirissä mieheksi, lempinimeltään mies ilman sukunimeä. Jossain paperissa mä oon muuten nähnyt, että Martin Scott on lukenut myöskin niin päin, mutta eikä sinne väliin, kun ne nimet on jossain järjestyksessä. Samapa toi. Hyvät naiset ja herrat! Sitten jälleen kitapurjeita tiukalle lavalle nousee nimittäin vuoden 2007 Formula 1 maailmanmestari Kimi Räikkönen ja kartalukija Kai Lindström. Me ollaan pystytty, että jotenkin yritetään tehdä parhaamme ja kuinka. Näin niin kuin suomalaiset kestävyysjuoksijat aikana olivat tapana sanoa. Tehdään parhaamme, katsotaan mihin se riittää. Kimi Räikkönen, Kai Lindström. Ei ollut huono suoritus Kimiltä. Varmasti yleisön suuri suosikki Kimi Räikkönen, mutta nyt sitten seuraavaa paria lavalle. Henning Sultor, tosiaan viime vuonna Tovotti oli 3 joukkoon, ja nurihan se meni, niin kuin Henning sanoi. Ja tänä vuonna, nyt mä en muistakaan, oho, kato, mennäs mennä nuri jo tästä. Ovatko pojilla tavoitteet? Henning Sulber, Ilkka Minor sieltä vielä vilkustelevat. Ihmisellä sitten hyvät ystävät, mielenkiintoinen laite lavalle ensimmäistä kertaa sitten sitten ensi vuonna ollaan mukana ihan jo sellaisena tiiminä, joka noukkii näitä valmistajia, näiden tiimien mestaruuspisteitä. Tänä vuonna tämä tiimi ei sitä vielä tee. Tämä on siis toinen ralli, jossa Mini on nyt tehdastiiminä mukana. Ensimmäinen oli Sardinia ja nyt tämä Jyväskylän Neste Oil Ralli. Seuraava pari on myöskin sellainen suuri Suomen ystävä pari, kuljettaja varsinkin ja kartalukija
Kartalukija, jolla on myöskin bändikokemusta Jyväskylästä 3 vuoden takaa. Ja kahdenkin vuoden, itse asiassa 2 kertaa. Vuonna 2008 ja 2009 Kartalukija on soittanut rumpuja paikallisessa baarissa. The very famous rock drummer Michael Orr. Kokenut muun muassa tämän rallin kertaalleen voittanut ranskalainen. Sitä ei pidä unohtaa. Juha Kankkusen Kartalukijana. Sori, mä nyt ihan vedän hatusta sitä vuotta, mutta 92. Noin suurin piirtein. Sinne jonnekin mä just luvun alkuvuosille. Joka tapauksessa mennään. Seuraava kuljettaja, arvoisa yleisö, on Minin toinen tehdaskuljettaja tässä kilpailussa. Britti Chris Meek tulee seuraavaksi lähtölavalle ja hän kunnioittaa tuolla autossa lähtönumerolla 52 Timo Mäkisen Montemenes. Yhtään en aavistele miksi. Mä veikkaan, että se selviää lauantai-ilta. Näin se voi olla. Seuraava kuljettaja on jälleen mielenkiintoinen minikuljettaja. Se on tosi mielenkiintoinen, kyllä. Nyt hyvät ystävät, nyt tarvitaan taas kannustus. Heikki Varrola ja tästä lähtöpaikallekin. Matti Rantanen, Mikko Lukka. Erittäin mielenkiintoinen pari, joka tulee varmasti säväyttämään tämänkin vuoden Neste Oil-rallissa. Ja 2 edellistä VRC-vierailua täällä Jyskälässä ovat olleet tuloksiltaan erinomaisia. Mies on ajanut tiukasti tuolla tehdastiimikuljettajien takana. Ja näyttöjä tulee antamaan myös tämä seuraava kuljettaja, joka tuo hetken kuluttua oman Fordinsa tänne lähtölavalle. Ja Mika Stenberg, Mikkeli Karkkila osasto. Mika Stenberg, joka on voittanut lukuisia Suomen mestaruuksia. Juha Salo kartalukijana, mutta siirtyi tässä sitten viime vuoden puolella Ketomaan kartalukijaksi oikein vakituisesti. On siinä kyllä vierailut aiemminkin. Silloin kun Jari ajoi Subaru VRC täällä, niin silloinhan Tenkanen oli myöskin. Tenkanen on siis Stenbergin toi lempinimi. Mistä se on muuten tullut? Muistaakseni? Mä oon joskus kuullut sen.